Jossain saatana. Kuka täällä pitää kutoa? En mä tiedä. Tai siis kyllä kyllä. Ei mulla ole enää paikkaa, missä mä asun. Kaikki on myyty. Saadaan 1000 euron asunnot ja kaikki. Ei. Ei tuu mitään. Ei, täällä on jotain kaljaa jätetty. Oho. Mitä vittua? Oho. On jotakin positiivista. Kaljaa jätetty, mutta... Ai vittu. Kaljaa jätetty, jaa. Ai vittu. Olisikohan tuo toinen osata kunnassa? Kyllä tänne katsoo. No täällä. Onks täällä ketään kotona?